Ootko sä koskaan huomannut, että sä jaksat kannatella kaikkia muita, paitsi ittees? Et sä sanot tosi usein, ei se mitään, vaikka oikeasti se sattuu. Sä huomaat olevas aina se, joka antaa tilaa, joka joustaa, joka ymmärtää. Ja lopulta sä huomaat, että sulle ei jää yhtään mitään. Ja pahinta tässä kaikessa on se, että ihmiset ei ehkä edes pyydä sulta mitään. Ne ei pyydä sulta sitä kaikkea, mitä sä annat. Sä annat sen automaattisesti. Vaikka sisimmässäs sä et oikeasti edes jaksais. Tää jakso on sulle, jos sä koskaan mietit, että miksi musta tuntuu, että mun pitää olla hyvä, että mut hyväksytään. Tai miksi mä väsyin, vaikka mä en tehnyt mitään väärää. Tää jakso on miellyttämistarpeesta, rajoista, syyllisyydestä, lapsuuden ohjelmoinnista ja siitä näkymättömästä taakasta, jota niin moni kantaa yksin. Ja ennen kaikkea, että miten tästä kaikesta voi vapautua. Ihanaa, että oot tänään kuuntelemassa. Mun nimi on Viivi Aaltonen ja tää on Hereillä. Hereillä on podcast, jossa puhutaan yhteiskunnan luomista paineista. Mä toivon, että kuuntelija ja minä saadaan jonkunnäköisiä oivalluksia ehkä elämästä. Opitaan kattoon itteemme vähän inhimillisemmin tai minkä takia me tunnetaan näin, miten me tunnetaan. Ihanaa, että sä oot kuuntelemassa. Mun nimi on Viivi Aaltonen ja tää on Hereillä. Mitä tarkoittaa hyvän ihmisen syndrooma? Hyvän ihmisen syndrooma ei tarkoita sitä, että sä olisit liian kiltti tai sä oot liian hyvä ihminen. Se tarkoittaa sitä, että sun kiltteys on muuttunut sun selviytymisstrategiaksi. Se on tapa olla olemassa ilman, että sä aiheutat mitään pettymyksiä. Se on tapa varmistaa, että hylkäämistä ei tapahdu. Se on tapa pitää rauha ja se on tapa olla niin sanotusti helppo ihminen. Mutta sisäisesti se hyvän ihmisen syndrooma saattaa tuntua siltä, että sä oot jatkuvasti varovainen, sulla on jatkuvasti pelko, että joku suuttuu, sulla on tarve perustella ja selitellä kaikkea. Sulla on tunne siitä, että sun oma arvo riippuu muista ja sulla on jatkuva sellainen tunne, että mun pitäisi tehdä enemmän. Miellyttämistähän on erilaista. Toinen ihminen välttelee konflikteja ja toinen ihminen tekee aina enemmän mitä pitäisi. Sä voit olla näitä molempia tai sä voit olla vaan toista. Usein siinä kuitenkin toistuu se, että sä aina joustat siitä omasta. Et sä tee sitä välttämättä enää edes tietoisesti tai koskaan tehnytkään, vaan se on osa sua. Tää jakso ei lähde siitä, että sussa on mitään vikana, vaan päinvastoin. Yleensä ihmiset, joilla on tää syndrooma, on empaattisempia, ne on vahvempia ja ne on luotettavampia. Mutta tiesittekö, että liiallinen kiltteys ilman rajoja, se ei ole hyve. Se on hidas tapa hylätä itsensä. No mistä tämä hyvän ihmisen syndrooma sitten oikein syntyy? Tämä on se ydin ja tämä vaatii rehellisyyttä itsensä kohtaan, koska hyvän ihmisen syndrooma, se ei synny aikuisena. Se ohjelmoituu jo lapsena. Ja syyhän ei ole sussa, vaan se on siinä ympäristössä, missä sä opit lapsena selviytyyn. Tähän on erilaisia psykologisia syitä. Mä kerron nyt 3. 1. Sä oot oppinut lukeen muiden tunteita ennen sun omia. Eli jos sä kasvoit ympäristössä, jossa sun on pitänyt aistia sitä vanhemman mielialaa, sun piti varoa jännitteitä, sun piti ennakoida, ettei kukaan suutu. Sun on pitänyt olla niin sanotusti kiltti lapsi tai helppo lapsi. Tai sun hermosto on oppinut sen, että turvallisuus syntyy siitä, ettei koskaan aiheuta mitään ongelmia. Ja tää ei ole ollut sun syy, vaan tää on ollut sun tapa olla turvassa. Toinen on, että sä oot oppinut, että rakkaus pitää ansaita. Jos sä sait lapsena eniten huomioon silloin, kun sä oot ollut rauhallinen, avulias, joustava, suorittava tai pärjäävä,
niin silloin sun aivoihin on rakentunut sellainen malli, että mun pitää tehdä jotain, että mä kelpaan. Ja tämä ei ole tietoista, vaan tämä on hermostollinen kaava. Ja 3, jos lapsuudessa sulla on ollut epävakautta, niin se on aiheuttanut sellaisen appeasin, eli miellyttämisreaktion. Ja nimenomaan esimerkiksi traumapsykologiassa puhutaan 4 reaktiosta. Te olette varmasti kuullut tämän fight or flight, mutta sitten on myös freeze ja fawn. Ja näähän on siis taistele, pakene, jähmety ja miellytä. Eli fawn on miellyttäminen. Ja tämä on ollut se tapa rauhoittaa tilanne ennen kuin joku satuttaa tai ennen kuin joku sulle epämiellyttävä tilanne on tapahtunut. Ja tärkeää on ymmärtää, että miellyttäminen ei ole mikään luonteenpiirre. Se on kehon puolustusreaktio. Se voi tulla sulle tiedostamatta, koska se on juurtunut suhun niin syvästi ja tullut sieltä ihan lapsuudesta saakka. Ja tähän pari mielenkiintoista faktaa, nimittäin vuonna 2021 julkaistussa tutkimuksessa on todistettu, että ne ihmiset, jotka on oppinut siellä lapsuudessa sellaisen emotionaalisen ylivarovaisuuden, niin aikuisena he kokee suurempaa tarvetta miellyttää ja suurempaa syyllisyyttä pitää omista rajoista kiinni. Ja toinen mielenkiintoinen fakta on osoittanut, että ne ihmiset, jotka on ollut lapsena niitä perheen rauhoittajia, niin he on enemmän taipuvaisia aikuisena uupumukseen sekä emotionaaliseen ylikuormitukseen. Ja kun tätä lähtee miettimään, niin eihän se ole ihme. Ja lapsena sä et ole pystynyt erottamaan 2 asiaa toisesta. Mä teen toisille hyvää versus mun on pakko tehdä näin, jotta mä olisin turvassa. Aikuisena ihminen pystyy tähän, mutta lapsena ei. Ja tämä kohta on ehkä tärkein syy siihen, minkä takia miellyttämisen lopettaminen ei ole pelkästään jämäkkyyden opettelua, vaan se on ihan uudelleen ohjelmointia. Et ei ole ihme, jos sä oot väsynyt, koska sä oot kantanut lapsuudessa opittua mallia sun kehossa koko aikuisuuden. No miten se kiltteys voi sitten muuttua uupumukseksi? Koska kiltteyshän ei sinällään uuvuta, mutta se mikä uuvuttaa on se, jossa kiltteys ei ole vastavuorosta. Jos sä oot aina se, joka kannat muiden tunteita, välttelet ristiriitoja, sä hoidat kaiken, sä lohdutat, sä sovittelet, sä pidät toisten tarpeet ensisijaisina, niin silloinhan sä elät jatkuvassa hermoston ylivireystilassa. Ja tää ei ole mikään tunneasia, vaan tää on ihan fysiologinen juttu. Ja yksi asia, mitä harva tietää, on, että on tutkittu, että ihmiset, jotka on näitä emotionaalisia kantajia, niin he käyttää 40-70% enemmän hermoston energiaa sosiaalisiin tilanteisiin kuin muut. 40-70%, sehän on ihan jäätävästi enemmän. Ei ihme, että väsyttää, koska sähän väsyt käytännössä jo tekemättä yhtään mitään. Sen lisäksi on tutkittu, että ne ihmiset, kello on korkea empatia ja matalat omat rajat, niin he on yli 2 kertaa alttiimpia burnoutille kuin muut. Ja anteeksi, että tähän tuli nyt paljon faktatietoa ja tutkimusta, mutta mun mielestä nämä on tosi mielenkiintoista tietää, että miten kaikki nämä oikeasti vaikuttaa siihen meidän mieleen ja jaksamiseen. Koska kun nämä sanoo tässä ääneen, niin ne kuulostaa ihan loogisilta. Jos sä kannat muiden ihmisten taakkoja, muiden ihmisten sitä miellyttämistä ja niitä tunteita, niin totta kai sä väsyt. Ja se kiltteyshän ei ole se ongelma, vaan se rajattomuus on. Ja tämä rajattomuus syntyy lapsuuden selviytymistrategiasta. Ja sen takia sut väsyttää jokin, jota muut ihmiset ei edes huomaa. Ja rajattomuushan tarkoittaa sitä, että sä opit huomaan muiden ihmisten tunteet ennen sun omia. Ja se tulee sulta niin automaattisesti, että sä et enää välttämättä ymmärrä, missä se raja kulkee. Ja siinä hyvän ihmisen syndroomassa ne rajat ei mitenkään rikkoudu silleen äänekkäästi, vaan ne katoo hiljaa. Ne rajat hälvenee pikkuhiljaa.
Ja pikkuhiljaa sä pidät huolta niistä muista ihmisistä enemmän kuin itsestäsi. Ja et sä välttämättä edes tiedä, missä ne sun omat rajat menee, koska sä oot oppinut jo niin nuorena laittaa sun omat tarpeet sivuun. Ja rajattomuus ei ole mitään draamaa. Ulospäin se näyttää ymmärtämiseltä. Ulospäin se näyttää siltä, että kyllä toi jaksaa, kyllä toi ottaa, kyllä toi kuuntelee, kyllä toi tekee. Hän tekee ihan mielellään. Mutta se sun keho ei koe sitä rajojen ylitystä mitenkään neutraalina, vaan se kokee sen uhkana. Ja sen takia se rajattomuus tuntuu usein jatkuvana väsymyksenä, ärtymyksenä ilman mitään selkeää syytä, ehkä tarpeena vetäytyä ja myös haluna olla yksin. Ja rajojen opettelu ei ole mikään käytösharjoitus, vaan se on sun hermoston uudelleen ohjelmointia. Ja sit puhutaan hetki syyllisyydestä, koska syyllisyys on ehkä suurin este sille rajojen asettamiselle. Me koetaan siitä syyllisyyttä. Se sun syyllisyys sanoo sulle, että jos mä sanon näin, niin joku pettyy. Jos mä en tee näin, niin sitten mun pomo suuttuu. Mun on pakko ottaa näitä ylitöitä, mun on pakko jaksaa tehdä, mun on pakko mennä tohon palikseen. Kyllä mä voin vähän joustaa. Ei, kyllä mä hain. Joo, kyllä mä voin käydä kaupassa. Ei, totta kai mä kokkaan. Ei hätää. Joo, kyllä mä hoidan. Mä otan tämän projektin. Mä voin tehdä heitän synttärikortin. Mä voin järjestää nämä juhlat. Joo, mä hommaan sen mökin. Jos mä en auta, mä oon huono. Jos joku suuttuu, niin se on mun vastuulla. Jos joku etääntyy, se on mun syytä. Mä en pitänyt tarpeeksi yhteyttä. Mä en ollut tarpeeksi hyvä ystävä. Mä en tehnyt tarpeeksi. Mä en ole sitä. Ei. Totuus on se, että sä et ole vastuussa muiden ihmisten tunteista. Sä oot vastuussa pelkästään niistä omista. Mutta ei sun hermosto usko sitä ilman harjoitusta, koska sun hermosto on oppinut jonkun toisen tarinan ennen sitä sun järkeä. Ja tää on asia, mikä ei muutu hetkessä, mutta se muuttuu, kun sen tunnistaa. No miten me voidaan sitten kääntää se suunta? Me ollaan huomattu, että okei, kyllä me saatetaan olla vähän rajattomia tai kyllä meillä vähän hyvän ihmisen syndroomaa löytyy. Niin tässä on sulle 3 harjoitusta, jotka oikeasti auttaa. Ensimmäisenä on 10 sekunnin sääntö, ja tämän on oikeasti tutkittu auttavan. Eli pysähdy aina 10 sekunniksi ennen kuin sä vastaat mihinkään pyyntöön. Tällöin sun aivojen prefrontaalikorteksi aktivoituu, eli se rationaalinen osa. Mä oon aikaisemminkin puhunut täällä, että usein aivot ottaa sen nopeimman infon ja pitää sitä totuutena, koska se rationaalinen osa ei kerkeä tulee siihen mukaan. Mutta jos sä ootat sen 10 sekuntia, niin sä kerkeät ehkä oikeasti miettiä, että onko tämä oikeasti se, mitä mä haluan? Jaksaks mä tehdä tätä? Tai pitääkö mun tehdä tätä? Ja on oikeasti siis osoitettu, että tämä taktiikka vähentää sitä miellyttämisreaktioa 48%. Eli melkein puolella. Ja tämä on kuitenkin aika helppo. Ja samalla kun tämä 10 sekuntia menee, niin sä voit kysyä itseltäsi, että teenkö mä tämän, koska mä oikeasti haluan, vai teenkö mä tämän, koska mä pelkään seurauksia? No, sitten toinen kikka. Jos sä huomaat, että sä oot semmoisessa kierteessä, että sun on tosi vaikea sanoa ei, tai sä otat hirveästi vastuuta tai tilanteita itsellesi, ja sä huomaat, että sun on tosi vaikea asettaa niitä rajoja, niin kirjoita ylös kaikki tilanteet, jossa sä voit sanoa ei, ilman että tapahtuu mitään dramaattista. Tai kirjoita ylös, että mitä tapahtuisi, jos mä kieltäytyisin tuosta tilanteesta. Mikä on pahin asia, mitä voi tapahtua? Yleensä se lopputulos ei ole niin dramaattinen, mitä me ehkä sen kuvitellaan olevan. Tämäkin on tosi yksinkertainen, mutta paljastaa aika valtavasti. No, sit 3. Laadi lista 3 ihmisestä, joiden seurassa
sun hermosto rauhoittuu. Ja tämä kertoo enemmän sun ihmissuhdetarpeista kuin mikään analyysi. Ja siinä se on sun lista ihmisistä, keiden seurassa sun hermosto rentoutuu. No mitä sit alkaa tapahtua, kun sä alat asettaa niitä rajoja? Kun sä alat sanoa ei, niin tapahtuu 3 asiaa. 1. Osa ihmisistä alkaa kunnioittaa sua enemmän. He ei halunnut alun perinkään, että sä kulutat ittees loppuun. 2. Osa hämmentyy, mutta ne sopeutuu. Ihmiset hämmentyy, koska ne on tottunut siihen sun vanhaan rooliin. Ne on tottunut siihen, että sä otat kaiken vastaan, että sä teet paljon asioita. Mutta he tottuu siihen sun uuteen malliin. Sitten on 3. Sitten on ne, jotka vastustaa tätä muutosta. Ja ne ei vastusta sitä sen takia, koska sä olisit väärässä, vaan sen takia, että he hyötyi siitä, että sulle ei ollut rajoja. Ja tää on se tyyppi, ketä sä et tarvii sun elämään laatiin niitä velvoitteita. Ihminen, joka ei oikeasti halua sulle hyvää. Ja jos tällainen henkilö sattuu olemaan esimerkiksi sun pomo, niin sulla on oikeus sun omiin rajoihin. Ja jos he ei siitä tykkää, niin voi. Ja toi viimeinen on usein myös se, joka meitä kaikkia ehkä pelottaa eniten, että kun me lähdetään laittaa niitä rajoja. Mutta totuus on se, että ne rajat ei karkota niitä oikeita ihmisiä. Ne karkottaa vaan niitä ihmisiä, jotka ei koskaan alun perinkään ollut sun puolella. Eli sun tärkein työ ei ole oppia miellyttään vähemmän, vaan sun tärkein tehtävä on oppia kuunteleen itsees enemmän. Mitä se on, mitä sä haluat? Hyvän ihmisen syndrooma sanoo sulle, että mun pitää olla tarpeeksi. Mutta se uudistunut identiteetti sanoo sulle, että mun ei tarvi ansaita mun paikkaa. Tämä ajatus, tämä ei synny päivässä, tämä ei synny viikossa, mutta se syntyy pienistä teoista. Se syntyy siitä, että me ollaan rehellisiä itsellemme siitä, kuka me ollaan ja mitä me oikeasti halutaan ja mihin me pystytään, mitkä on meidän rajat. Se syntyy niistä pienistä teoista, kuten sä sanot kerran ei, yhdestä rajasta, minkä sä asetat, tai yhdestä vaikeasta, rehellisestä hetkestä, mitä sä oot ehkä vältellyt, kun sä et halunnut konfliktia. Joku keskustelu, minkä sä olisit halunnut aloittaa. Ja mä haluan jättää sulle yhden kysymyksen tähän jakson loppuun. Että kuvittele joku hetki viime viikolta tai viime kuulta. Sellainen hetki, kun sä olit väsynyt, mutta sä silti sanoit, että joo. Tai sellainen, jossa sä kannoit jonkun ihmisen huolta, vaikka sun oma sydän ja mieli oli jo täynnä. Ja sit kun sulla on jotain mielessä, niin pysähdy siihen hetkeen ja kysy iteltäsi, että mitä mä olisin oikeasti siinä hetkessä tarvinnut. Mikä olisi oikeasti ollut se mun vastaus? Tai mitä mä olisin ihannetilanteessa ehkä tehnyt? Ei se, että mitä muut ihmiset siinä tilanteessa tarvi. Ei, että mitä sun olisi pitänyt tehdä. Vaan mitä minä itse tarvitsin. Ja kun sä alat vastata tähän rehellisesti, niin sun elämä alkaa muuttua tavalla, jota sä et ehkä osaa vielä edes itse nähdä. Hyvän ihmisen syndrooma ei tee susta heikkoa. Se kertoo, että sä oot selviytynyt tavoilla, josta muut ihmiset ei olisi välttämättä selvinnyt. Mutta sä et ole enää se lapsi tai nuori. Sä oot aikuinen. Sä saat nyt rakentaa sen uuden tavan olla tässä maailmassa. Ja ehkä tärkein lause tästä jaksosta
on tämä, että sä et ole vastuussa siitä, minkä takia susta tuli se miellyttäjä, mutta sä olet vastuussa siitä, miten siitä pääsee pois. Se on sun vastuulla. Ja ehkä tänään sä voisit kysyä itseltäs, että voisinko mä tänään tehdä yhden valinnan, joka olisi mulle. Valinta, joka on vähemmän toisille, mutta enemmän mulle. Mitä se voisi olla? Ja mitä mä voisin tänään tehdä, joka on vaan mua varten? Ja voisiko siitä tulla itselle jopa joku tapa? Kiitos, että olit kuuntelemassa. Mä tykkäsin tehdä tätä jaksoa tosi paljon, koska mä opin paljon asioita itsestäni. Mä opin paljon asioita mun ympäristöstä. Ja toivottavasti myös sä sait tästä jotain. Seuraavassa jaksossa puhutaan siitä, että onko minussa oikeasti mitään vikaa vai onko ympäristö oikeasti vaan aivan liian kova. Puhutaan siitä yhteiskunnallisesta kuormasta, mikä meitä oikeasti kuluttaa, kuinka paljon erilaisia kuormitustiloja meille päivän aikana oikein tulee. Jatkuva saatavilla olo, identiteettikuorma, roolit, paineet, tunne siitä, että sun pitää olla hyvä kaikessa. Mitäs sit, kun sulla on samaan aikaan sellainen sisäinen työnjohtaja sisällä? Puhutaan siitä, että se kuormitus ei johdu yhdestä asiasta, vaan se johtuu kaiken päällekkäisyydestä. Annetaan myös vähän kritiikkiä tälle meidän yksilökeskeiselle yhteiskunnalle. Kaikkea tätä ensi jaksossa. Ihanaa, että sä olit kuuntelemassa tänään. Mun nimi on Viivi Aaltonen ja tää on Hereillä.